tässä letkan vetäjänä? Juhani vetää. Okei. Lippu näin, seurataan lippu. Selvä. Morjesta. Kerro vähän mihin päin te olette menossa, mitä reittiin? Me ajetaan Kaasmarkku Harjun päähän Suosniemeen. Noormarkku, ajetaan läpi Noormarkun lukkialue. Tullaan Kullaan takaisin tuohon Punskalle. Pidetään siihen tauko. Siitä jatketaan paneelia tuon Harjavallan kautta. Sitten tullaan Nappilan kautta. Hienoa. Kiitoksia. Kuten äsken kuulitte, letka on menossa myös tänään Noormarkku, että siellä kannattaa olla valppaana, että näkee aika makeen näköisiä ajoneuvoja. Kuten kuvista näette, kaikki ei ole ihan lähtöön vielä ehtineet. Tää on hyvin lepposaa porukkaa ja vauhti on maltillinen. Eli kuten letkovetäjältä äsken kuulitte, jos ketä kuuli, niin esimerkiksi Noormarkku ovat matkalla Harjun päähän. Tuommoista lenkkiä. Iso lenki tempasevat ja Cafe Unskassa Kullalla kuitenkin sitten pyörähtävät tauolle, josta jatkavat sitten ruukkikierrosta. Et koko ruukkikierros on tarkoitus olla 120 kilometriä tänään. Kuten näitte, niin pyörät ei ole ihan uusia, mutta ei ole kuskitkaan ihan eiliset poikia. Et hyvin maltillista matkantekoa on odotettavissa. Olkaahan valppailla siellä tien päällä, kun näette. Satakunnan veteraanimotoristit ovat liikkeellä. Te jäitte tarkoituksella vähän jälkeen vai? Te otatte letka kiinni. Ei, meitä on kolme ryhmää, katsotaan. Okei, kolme ryhmää. Niin paljon, tulee niin pitkä letka, että joo. Se ei oikein mahdoton niin. Liikenteeseen. Kyllä. Eli teillä oikein reitti oli selvänä. Mä äsken letkavetäjällä kävin pikaisesti kysymään. Kerro sä nyt vielä kavereita, täällä on muutama live-lähetyksessä. No Kaasmarkusta. Mennään sitten yli Tampereetin ja Harjupäähän. Ja... Joo. Ruosniemen kautta Noormarkkuun ja kierretään Ahlströmin-alueen. Joo. Sieltä lähdetään Kullalle. Ja siellä on pysähtyminen. Ja joo, Unskalla jo. Unskalla joo, ja sitten joo. Sieltä... Sitten mentiin varmaan yli Tampereetia taas ja lähdetään Kauvatsa Harjavalta. Joo. Sieltä paneelia. Okei. Ja siellä
siellä tota... Panelia... Siellä on semmonen... Divimyllyllä vai siinä... Eikö siellä on semmonen... Mikä se paikan nimi olikaan? Se on siinä Pyssykankaalla semmonen... Siellä ollaan... Olisiko meidän kaffeja tullut siellä ja sit sieltä tullaan jotakin kautta... Verstas moottorikaavilla, sarkoitatko sä sitten? Okei, nimittäin... Siellä on myöskin tänään muna-autona, munavaunun näyttelys. Hienoja tota, näin, vetureita ja 60-50-luvun asuntovaunuja. Tänään 12-16. Me nähdään uudestaan varmaan sitten siellä. Okay. Hyvä. Ei muuta kuin kampeet niskaan ja menoksi. Sekä ystäväni Morgan kopiolla lähtee myös. Hienoa. Onko ilmastointi päällä? Tämä on mun paras syy, mitä mä olen moottoripyörällä käynyt. Hienoa. Ja on tuulikkaan näköinen moskari vielä. Eli olen Kepa. Olen tällä hetkellä Ulvilassa Leinepedin ruukilla, josta Satakunnan veteraanimoottoripyöräilijät ovat lähdössä kesäiselle moottoripyörälenkille. Tällä hetkellä lähdössä on toinen ryhmä. Ensimmäinen ryhmä meni jo. Heti mennyt vaihde päälle, sen takia letkä hiukan viivä. Ja tiukkii siitä. Myös Satakunnan kansa tänään lähettää livenä tämän lähdön tästä. Saatte sieltä katsoa Satakunnan kansan sivuilta, jotka tilaajia on. Tänne on myöskin kokoontunut muita alan harrastajia seuraamaan hienoa lähtöä ja varmasti osallistuvat myöskin ajoon. Hyvä laittaa kypärä päähän, ettei lähde vahingossa lippalaki kanssa ajelemaan. Tällainen kevyt kypärä. Joo, kyllä. Lähdet sä letkaa kanssa mukaan? Ei mä tuohon lähde. Okei, okay, joo. Ja vaan kattoo. Joo, kyllä. Joo, nää on tällä isompan porukkana katteltu, niin se on hienon näköistä meininkiä. Niinhän se on. Joo. Sitä liittin näitä tämmösen uudemmalla pyörällä, tai nyt lääkänyt enää uusi. Niin, ei se vanhaa häpeä tai uutta häpeä, niin. Mutta mikä on päivän agenda tänään?
Tänään on ihan työpäivä. Okei, selvä. Ei hullumpaa duunia satulassa semmoista hoitaa. Hyvää työpäivää. Kuvista näkyy, tänäänkin motoristit hakeutuvat varjoon alta polttavan auringon, koska on melko lämmintä ja valistuneet motoristit pitävät aina turvavyön päällä ja se turvavyö motoristilla on hyvät ajovarusteet ja kypärät ja hanskat, kaikki vimpopääsysteemit. Koska ei voi tietää, koska se kissa sieltä pihalta juoksee kohdalleen ja sitä sitten väistellään. Mutta tämmöstä täältä Ulvilan Leineperistä. Joo, kyllä. Kaasmalkun kylästä. Lopetteinen lähetyksen täältä tähän. Sommoi. Hetki. Me voimme tänään vielä nähdä Hormistossa. Persas moottorikahvilassa sinne kokoontuu munavaunut tänään hienoja vetureijakin on varmasti munavaunussa edessä, että katsotaan minkä näköistä settiä siitä saadaan ja poiketaan siihen kahvilla ja ihastelemassa kunnollisia vanhoja asuntovaunuja ja kuin nätiksi ne ollaan laitettu ja jos onnistutaan, niin kokeillaan vielä saadaanko joku jututynkä aikaiseksi, eli jos joku suostuu vaunustaan jotakin kertomaan. Tämä on 5 vuotta ehkä rakenneltu siellä kotitallissa, ja, niin aika herkästi nämä ihmiset semmoiseen lähtee, jos joku kyselee, niin herkästi kerrotaan. Okei, tämmöinen loppu. Moikka!